Hyvää päivää ja tervetuloa taas Farming Simulator 25 pariin ja karttaan Le Méchet. Ja me saatiin melkein kaikki rypäleet tuolta nostettua tai siis puitua, paitsi että minä huomasin, että siellä on 2 rypälepeltoa, mitkä ei ole vielä kypsiä, joten meidän pitää odottaa päivä vai pari. Mun pitää nyt laskeskella tässä tän elokuun aikana, että kannattaako meidän jättää se meidän vanha tuo poimintakone sinne vai palauttaa se ja vuokrata sitten uusi. Mut se on sitten taas, se maksaa 12 tonnia se vuokraaminen, kun mitäs se vuorokausihinta sit on? Mennään tänne, katsotaan paljon meillä on siinä tunteja, 2,1. Me ehkä saatais ne tehty silleen, siinä on 2 melko pientä peltoa, mitkä on, niin me saatais tehtyä ne ennen kuin se tulee 3 tuntiin. Niin siinäkin sitten katsotaan huvikseen, paljon se maksaa tai ensin meidän pitää katsoa, että millä kasvujutulla ne on. Nyt tosta nyt ei saa oikein selvää, että onko se olisiko se toisiksi viimeinen. Ei ole viimeinen kasvujuttu, vaan toisiksi viimeinen ehkä. Aika lailla. Eli ainakin 2 päivää ois. Ja siis sittenhän se tarkoittaa 2300. Vaikka se olisi 2, tulisi 4000. 4800. Kyllä meidän melkein kannattaa toi pitää. Koska muuten me maksetaan siitä taas se 12 000. Mie en usko, että meillä menee niin paljon, että se menisi vanhaksi. Mutta sitten mitä muuta me tarvitaan täältä, niin mä mietin, että pitäisikö meidän ostaa joko tää vai sitten tää, millä pystyisi niinku vetämään 2 juttua samaan aikaan. Mä haluaisin kokeilla oikeastaan tätä, niin ostetaan tämä. Ja sitten mitä muuta me tarvitaan. Me ostetaan tää vesikärry. Noin. Toi tohon keulille, paitsi että myö ei sitä muuten laitetakaan tohon keulille. Tiputetaan se hetkeksi tohon. Ostetaan pari muuta juttua vielä. Tää menee tällaiseksi osteluksi nyt, että me tarvitaan tähän etunostolaite. Tai etukuormain siis, ei etunostolaite, vaan etukuormain. Ostetaan tää. Sopii hyvin tohon. Ja sitten siihen me tarvitaan periaatteessa 2 laitetta. Yleiskauha ehkäpä. Se olla toikin, toi on. Voitais ostaa toi 2080. Se on aika napakka. Ja sitten koska siihen muuten voinut vaihtaa väriä. Se on kyllä napakka toi. No, menkö noin. Sitten me tarvitaan toi kuormalavakoura siihen. Noin, tosta toi. Nythän me ei saada näitä kaikkia juttuja millään tonne kerralla tonne tilalle.
Ja me tarvittais muuten kaiken lisäksi vielä takapainokin, tai siis oikeastaan etupaino. Toi otetaan tohon toi vesikärry persiiseen, ei kun siis meinasin sanoa pahasti. Nyt on joku ongelma. Onko? Ei kauhean hyvä. Noi letkut ei oikein näytä nyt hyviltä noissa. Jätetäs noin paalipiikit tohon, ei kun siis kuormalavakort. Tää ei ehkä oo nyt oikein toimiva setti. Miten ne ei yhdistynyt toi? Myydään nää pois. Kokeillaan toisia. Mitkäs mukauta? Mitkäs sovittimet meillä on? Quickin sovittimet on siinä, elikkä otetaankin täältä täällä ei oo muita. Toi saattais mennä noinkin. Mut välttämättä se ei toimi siinä. Toi 6M. Otetaan klassivärinä. Ja mallin väri sitten. Ai niin, ei oo klassipunaista. Fentin punainen, ei. Otetaan massikan punaisena. Ostetaan nää. Nyt hävittiin vähän ehkä rahaa tossa. Kokeillaan, jos noi toimis paremmin tohon traktoriin noin. Se olisi varmaan toiminut ihan samalla tavalla toi. No nyt siinä ei ainakaan roiku ne jutut tuossa keulilla, mut sitten vesikärry yritetään ainakin ottaa se mukaan. Noin. Sitten meidän pitää muuten vielä ostaa se puimuri. Tai ainakin joku puimuri. Noin. Mut joo, ajetaan tonne meidän tilalle ja kokeillaan. Tää on ehkä aavistuksen epärealistista ajella tälleen. Mut niin. Milloin se meikäläisen lois niinku sellaista realistista? No ehkä täällä on villisiä näköjään tiellä. Pois eestä. Minne ne lähti? Enpä muuten kattonut yhtään, tuliko kukaan. Ei onneksi tullut kukaan kylkeen sieltä. Mut joo, mennään tuohon tilalle ja katsotaan sitten, että kuinka paljon meille tuli sitten niitä rypäleitä siellä. Ja vähän vilautan teille. Niin saatte sitten nähdä, että minkä verran siellä sitä tavaraa sitten on. Ja itse asiassa siellä on ensimmäiset pestyt rypäleet tullut, niin voidaan siirtää ne tonne seuraavaan tuotantolaitokseenkin. Ei kun tämähän tulikin näin nopeasti, niin ei tarvi mennä mihinkään toiseen klippiin.
Jätetään vesikerry tohon. Jätetään toi tohon. Täällähän rupes satamaan vettä. Me ei tarvi sit näköjään puidakaan. Oi. Saadaanko molemmat lavat tosta samalla kertaa kyytiin? Saadaan. Siinä on 2000 litraa pestyjä kreippejä. Ja seuraavaksi ne menee sitten ai niin, mutta me tarvitaan tynnyreitä. Vitsi, kun ois tajunnut, ois hakenut. Tuolla ois tommonen, mutta ei meidän traktori jaksa sellaista vetää. Toikin olisi hyvä kärry, mutta ei meidän traktori jaksa sitä vetää. Laitetaan tohon ja koska meillä nyt ei ole oikeastaan muuta hommaa, ei pystytä puimaan. Pistetään tohon noin. Katsotaan mitä täällä sit on. Täällä on 2000 litraa. Me tarvitaan tynnyreitä. Anteeksi, oli pikkasen pakko hörpätä. Joo. Haetaan sinne tynnyreitä kohta, mutta ensin käydään hakemassa vähän vettä. Mehän voidaan, kun on tämmönen, niin, ai niin, mun piti katsoa se tuotantolaitos. Täällä on 67 000 litraa on rypäleitä vielä pesemättä. Ja koska tossa oli 2000 litraa, oli niin 3000 litraa on tullut ja siinä on semmonen 70 000 litraa on tullut nyt rypälettä tuolta pellosta. Niin onks tässä muuten lähellä mitään? Mitään jokea tonne mennessä ei oo. Tossa ois ollut, tuolta ois varmaan saanut. Mut toisaalta eihän se hirveästi maksa varmaankaan rakentaminenkaan. Ai niin, nää piti. Ehkä mä menen vielä vähän aikaa tuolla vanhalla. Onks täällä jossain vesipistettä? Väitän, että ei. Käydään siellä mikä tää nyt on? Etanavarmilla ja katsotaan, jos saadaan sinne vesipiste jostain. Mä luulen, että meillä on joku modi, millä me saadaan se sellainen sinne pystytettyä jonnein. Pistetään salaatit tulille niin sanotusti. Mut joo, vie palaa ihan hetken päästä ja nähdään tuolla etanavarmilla, että mikä on sitten sillä hetkellä tilanne. No niin, nyt on vesipiste saatu ja otin vähän sellaisen vesipisteen. En ottanut ilmasta vettä, vaan vähän semmonen, että tulee vähän kuluja.
katsotaan sit miten minkäköhän verran muuten me tarvitaan niitä tynnyreitä sinne rypäletehtaalle tai mehutehtaalle niin sanotusti. Nyt tästä ei mikään maailman nopein ole tää vesi. Mut toisaalta siellä on 7300 litraa, niin ei se muuten täyty ihan sekunneissa. Mutta tää on ihan hyvä mun mielestä, että laitettiin nää ei kaadeta noihin vielä vettä, kun ei meillä ole siihen niitä ruokiakaan, eikä meillä ole oikeastaan mitään juurikaan täällä vielä. Laitetaan tää lehtisalaatti tulemaan täältä, niin katsotaan kuinka paljon mennään tonne. Avataan tää. Elikkä lehtisalaatti päälle. Noin. Käynnissä. Mutta ja vähän pelaili tossa ilman kameroita. Tai siis toisella seivillä ja minä huomasin muutaman jutun tai huomattiin kun pelattiin yhden kaverin kanssa, niin tai itse asiassa Jannen kanssa, niin huomattiin, että hei kattokas, miten tosta tulee syöksyputkesta tulee vettä tohon. Aika jännä. Meneekö tää sitten tonne? Ne menee jonneen tosta noin vedet. Pystyykö vesikärryllä ottamaan se vaan luukun tohon, niin olisi aika kova. Ei tuu. Tää asetella paremmin se tohon. Peruuttaa tohon. Ei tuu. Nyt se olisi aika kohillaan. Ei tuu lisää vettä, mutta jätetään toi vesikärry tohon tankkautumaan ja tullaan jossain vaiheessa lisäämään tonne vettä. Noin. Sen pitäisi ottaa sitä vettä siitä sitten omineenkin. Käydään ostamassa niitä tynnyreitä ja sitten me voitais kokeilla käydä läpi noita meidän rypälepeltoja tosta. Mun piti muuten katsoa aikaisemmin, että kuinka kauan tää vesisade nyt sitten kestää. No se kestää nyt vielä vähän aikaa. Pitääks... Mitäs meillä oli siellä se yksi pelto? Mikä piti puida? 120. Kaura. Mikä se on kauran missä? Tossa. No se pitää tänään puida. Elikkä nyt vielä illalla tulee sellainen muutama, mutta tää pitäisi tää sade loppuu jossain
uuden korvilla. Ehkä. Nyt menee melkein, lähtee käsistä. Vesikulut 262 € yhdestä tankista. Ei huono. Se on hyvä, että siitäkin tulee jonkunnäköisiä kuluja sitten. Mennään täältä. Käydään hakee niitä tynnyreitä ja sitten me pitää varmaan joo, pitää tonne limestonea saada tonne etanatehtaalle, mutta toisaalta me ei sitä voida ottaa ennen kuin me ollaan saatu puitua kauraa, niin se on vähän turha käydä ostamassa sitten vielä. Tosin sitä pitää olla sitten paljon. Sitä pitää olla käytännössä 3 kertaa enemmän kuin viljaa. Nyt mä en oikein tiedä, mihin me ollaan menossa. Ei kun joo, ihan oikein. Ei mennä kaupalle, vaan mennään tohon ikään kuin warehouseen. Aika hyvän näköistä on toi sateiset asfaltit. Mut joo, otetaan täältä minkäs verran täällä. Paljon maksaa tynnyrit? Ei oo mitään hajo tynnyri. 4600. Riittäisköhän meille yksi noudettavana hallista? Se on ilmeisesti täällä juurikin niin. Ai. Noin. Lähetään käymään viemässä nää sinne. Mikäs verran muuten? Katsotaas vielä missäs meillä on Grape Juice Production. 0,25 eli 4 kertaa vähemmän kuin. No sitä on tavallaan puolet enemmän nyt niitä. Rypäleitä, niin nää kestää meillä vähän aikaa kuitenkin. Mut kyllä näitä tynnyreitäkin saa olla tuolla jonkun verran. Näitähän pystyis tekemään tuolla sahalla, niin pystyis tekemään ihan. Ei tarvis aina ostaa, mutta toisaalta se sahan ostaminen maksaa aika paljon. Vesisatteella on hyvä tehdä näitä tällaisia hommia ja odotella vähän niinku hätäapuhommia ja odotella että pääsee sitten puimaan. Tiputetaan nää tohon. Noin.
Öö, Pitäisikö mun laittaa nää? Toi pinkki tulee, se tulee paljon nopeammin. No ei itse asiassa se tuu edes. Ne tulee yhtä nopeasti. Kaikki. Mutta katsotaanpas huvikseen hintoja. Elikkä näitäkin kannattaa niinku katsoa sitten, että missä nää on? Pinkki Grape Juice on 7660. Red Grape Juice, no sama hinta näillä on kaikilla. Eli sillä ei ole mitään merkitystä. Pistetään punaista. Ja säilytys. Ja katsotaan huvikseen, että kuinka paljon siitähän pitäisi tulla niin kuin 2000 pitäisi tulla niin kuin 4000 litraa, pitäisi tulla siellä on nyt litra tullut jo rypäle mehua. Mut sitten tää laite, tätä mä en oo käyttänyt sitten ikinä. Ja nyt jänskättää, että mahtuuks tää meidän raktori noitten rivien väliin. Pidetään noin kuormalavakourat ja noin etukuormaimet tossa kiinni, niin niistä tulee ehkä vähän tohon painoa vielä lisäksi, niin nää pitää ilmeisesti käsitellä sitten. Toivottavasti mahtuu tähän väliin tää. Ja levitä leikkauksen. Mites tää toimii? No niin, nyt on sade loppunut ja päätettiin käydä ostamassa meille puimuri. Ja mietin ensin sellaista halpaa massikkaa. Ois maksanut vähän toistakymmentä tonnia yhteensä leikkuupöydän kanssa, mutta se on vähän pieni, niin siinä saisi sitten koko ajan niinku tyhjennellä sitä. Ja kun nämä pellot kuitenkin on tällaisia semi-isoja, niin se on aika semmoista vähän ärsyttävääkin puuhaa. Siinä on pieni leikkuupöytä vielä, niin nyt otettiin tää Glassin dominaattori ja tää on ihan sopivan kokoinen puimuri. Sen lisäksi otettiin pääseekö täältä jostain niinku virallisesti pellolle vai aloitetaanko vaan tästä? Mä otin 3 tollasta. Jätetään tää leikkuupöytä tossa se ei oo kenenkään tiellä. 3 puintikeikkaa, sit siellä on lisäksi siellä on se meidän oman pellon puinti, mut kyllä me ehditään nää hoitaa tässä tämän vuorokauden aikana. Ja sitten siitä rypälepuskien se
laite, mikä me ostettiin, miehän vaihoin sen sellaiseen pienempään, kun mä ajattelin, että se ei toimi, mutta eihän mä pöllö tajunnut, että sehän tarvii olla ensi tietenkin pitää kuihtua ne oksat, että sen pystyy tekemään luultavasti varmaan vasta huomenna. Niin niin sellaista. Tuli taas sählättyä. Se kun ei ole tehnyt noita rypäleitä oikeastaan koskaan, niin se ei sitten tää on tällaista uuden opettelua. Mä veikkaan, että siellä videota katsoessakin saattaa joku sanoa, että Urpo, että ethän sä nyt voi odota, että ne kuihtuu. Ei niitä vielä pysty sitä karsimaan niitä lehtiä pois. Tai mitä se nyt onkin. Niin tehdään se sitten, kun muistin just siinä vaiheessa, kun lopettelin sen, että ei kun nehän pitää olla ihan kellertävät ne oksat, että ne pystyy niinku siitä silppuun pois. Ja toisekseen mä oon sitä mieltä, että toi meidän traktori ei mahu sinne väliin, että meidän pitää ostaa joku uusi. Ja mä katoin Modhubista, siellä oli aika kiva meille sopiva. Mä katoin, että tää sopii sinne väliin, niin me ostetaan varmaan ehkä, tosin nyt mä muuten tiedä, että saaks mä sitten pitääks toi mennä sit peruuttamalla, kun tonne vaan. No pitää katsoa sitä vielä. Mut toi on yksi vaihtoehto. Se pitää olla joku tai sit mun pitää vuokrata semmonen ihan niinku tällainen. Tällähän pystyy tekemään. Tää on 4600 tunti, niin täällä pystyisi tekemään sitten kaikki jossain vaiheessa ja se voisi olla ehkä järkevämpää. Toi glaassi mahtuu sinne väliin, että me pystyttäisiin tekemään noin niin kuin NS-lannotus ja sitten multsaamaan tai kyntämään sieltä ne välit. Kyllä varmaankin sillä glaassilla. Etenkin jos siihen vaihtaisi vielä kapeammat renkaat, niin se mahtuisi ehkä paremmin. Mutta se ei oikein tahtonut nyt toimia. Ehkä just sen takia, että se ei ollut valmis siihen. Se kasvi ei ollut valmis siihen, että tehdään mitään. Mut joo, tällä iltanäkymällä tää kartta toi on mun mielestä hieno kun tuo aurinko laskee tonne vuoren taakse ja siitä tulee pikkuhiljaa pimeämmin. Mä luulen, että tässä puidessa menee jokunen hetki, kun näitä on kuitenkin 3 peltoa. Nää nyt ei mitenkään niin isoja. Mä otin kaikki tästä niin aika läheltä, eli 97 on hehtaari. Tätä oli vähän isompi. 1,89 hehtaaria. Tää oli taas No joo, nää on suunnilleen 1,28, 1,69 ja tätä oli oliko tää pikkasen alle hehtaari? Joo, 0,86. Ja sit se oma pelto tosiaan, se pitää puida ja tänään. Mä luulen, että mä käyn sen puimassa tän jälkeen. Ehkä. No katsotaan. Joka tapauksessa kyllä mäihin nää kaikki kyllä puimaan vuorokauden puolella. Voi olla, että menee viimeiset pellot menee aika pimeeseen aikaan. Et sieltä mä en kyllä varmaan videota kuvaa, mutta Mut saadaan nyt ainakin. Katsotaan sit vielä jokaisen toimeksiannon tai puintikeikan kohdalla. Katsotaan vähän, että miten toi ylimääräisen viljan hinta asettuu tossa, koska meillä on toi oma tila on noin lähellä, niin me pystytään periaatteessa vähän katsomaan, että kannattaako niitä myyä vai kannattaako ne sitten säilöä tonne. Tai sitten voihan esimerkiksi kannattaisi melkein viedä tää niinku tonne Etana Farmille nää meidän viljanjämät, paitsi
Paitsi että... No toi sinapista nyt ei. Otetaan huvikseen. Täällä on niinku... Otetaan huvikseen hinnat. Eli meillä on kauraa. Jos myydä meinaa, ei kannattaisi nyt myydä. Tammikuussa sit vasta. Tosin tästä nyt ei. Sitten mustard. Ei kannata myydä. Se on joulukuussa 1300. Ja sitten oliko vehnä vielä yksi? Start winter wheat. Winter wheat. Oho, sehän on alhaalla. Eli käytännössä mitään ei kannata myydä. Et sit ehkä enemmänkin kannattaa sitten myydä myöhemmin tai sitten laittaa tosiaan sinne etanavarmin siiloon. Etanavarmista muuten sen verran, että jotkut on sanonut, että sinne ei saa sitä limestonea ollenkaan, mutta kyllä se saa, mutta se pitää nostaa niissä palleteissa sinne. Se triggeri on siellä yläpuolella. Sä et pysty niinku kippaamaan, esimerkiksi kärrillä sä et pysty kippaamaan viljaa, etkä sitä limestonea sinne niinku siihen triggeriin. Et se triggeri on siellä niinku, vähän niinku pöntön päällä, että se pitää nostaa sinne. Ja sama homma kaupasta sä et pysty ostamaan limestonea, vaan se pitää hakea siitä tosta, mikä paikka tää oli? Prikodiin. Tästä. Vähän niinku varasto, vai mikä tää on. Niin sieltä pitää mielenkiintoinen myyntipaikka, että mikä se noista sitten on se. Ettei vaan farmer shoppia. Täällä on niin paljon näitä myyntipaikkoja nyt, että mihin pitää toimittaa. Että pitää olla tosi tarkkana. Meillä on multiplayereissakin, niin meillä on 2 kertaa nyt käynyt silleen, että on ollut puukuljetuskeikka ja jätkät on vienyt puut sitten väärään paikkaan, niin se on 50 000 euroa tulee takkiin aina joka toimeksiannosta. Tai vähän, no 50 tonnia aika pyöreästi. Niin se on, niitten kanssa pitää olla tosi tarkka, että katsoo varmistaa vielä 2 kertaa. Ajattelin aina kiiteen, että varmasti menee sitten oikeaan paikkaan. Mut joo, pikkasen hävettää kyllä itseä toi, että läksin niinku karsimaan jo niitä rypälepuita tai tarhaa siitä niinku ilman, että ne on edes kellastunut ne oksat. Ei, mut se on, kun ajattelin, että niinku nyt tehdään nopealla sykkeellä ja sit niinku ei. Pitäisi välillä miettiä ja hengittää ja ajatellakin. Et kattoo sitä kuvaa, että siinähän on ihan keltaisena ne puut siinä. Siinähän on niinku kuihtunut, niin sitten sä pystyt niinku ottamaan ne silppua ne lehdet siitä pois. Ennen kuin sinne sitten kasvaa taas uudet. Mutta tää on tällainen oppimis tie ikään kuin. Nyt rupeaa tulee pimeämpää jo koko ajan. Mut joo. Mut tää on tämmönen jakso ja luultavasti ensi jaksossa sitten ollaan puitu, tai siis onkin puitu nää kaikki 4 peltoa. 3 kontraktipeltoa, 1 oma pelto ja sitten ollaan varmaan syyskuun aamussa. Tai siis ollaankin. Ja meillä on muuten sleep triggeri tuossa tilalla. Se pitää asentaa siihen vielä. Tuolla on 1 semmonen modi, minkä saa siihen nätisti. Niin ei laiteta telttaa mihinkään mettään, vaan laitetaan siihen johonkin sopivasti sitten. Niin saadaan sitten, pystyy helpommin sitten nukkumaan aina yön yli, niin ei oo niin haastavaa. Mut joo, mä
lopetan tän jakson tähän ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Mut hei, muista tilata kanava, jos et sitä ole tehnyt. Tykkää videoista, jaa videoita ja joo. Ei mulla mitään muuta kuin, että kiitos kun katsoit. Jos jaksoit tänne asti katsoa, niin hieno juttu. Ei muuta kuin nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Se on moi. PlayStation